Joo, sit se jos se... Siin mä koitan palata vähän fiftari. Se on se runi, minkä haluan tehdä, mut sille et sais varmaan maks jotain. Joo. Se, että tänne voi tulla... Mä veikkaan, että tää on viimeinen kerta, kun ollaan. Mä veikkaan, että jos tästä saa nyt häädöt, niin... Niin illalla voi tulla uudestaan. Niin illalla, mut siis niinku... Vasta se mulla on kyllä tullut, mut silti. Kannan vittu pistää paskasta niin nopeasti, kun ne vaan pystyy. Mm. Raksa, man! Noni. No? Säkin häiritset, kun mä myydän sen, että mulla on kaikki tavarat taas. Anna mulle. Se tuntuis löysemmät kuin koskaan. Nostaa sitä vähän. Jes taas. Hirveät hangabit! Onko se sokee? Kurkaa myydään niin paljon, että ei kerti kunnolla kaipaa. Okei! Tää on niin random boltan. On se vähän. Mä vittu yritän. Alright. Okay. Ai vittu se sattus. Ai. Mihin sä kysyt? En mä tiedä, mä ihan vitusti vinoihin. Ai vittu se sattus. No huhu. Ihan sairaat vipat. Siinä on vitti fuutake. On si. Se on samanlainen kuin Michael Jackson, mutta se on niinku... Siis toi on joku niin paha. Mut se homo elää vielä enemmän tää lapsi. Olen kuullut asiasta ennenkin. Toi on joku niin paha mehustus. Niin jää. Et Jeremy Rogers ahdistele lapsi. Jiini. Okei, tuo oli vittu poltsam nosebolla.
kimokset tohon vittu. Ui! Jät nauhalta nyt. Ei vittu. Teini. Ankelu. Käänsä, että sisältä on tynnyrissä. Joo! Ois toi kyllä siisti. Mitä vittua? Ei. Enkä mä astunut sun sylkeä. Enkä. Vittu, nyt Oli saa enemmän hapoa, kuin ketään vittu.